Runkosarjan viimeinen kotiottelu päättyi lopulta rankkaritappioon Turun Palloseuraa vastaan. Niin minkälaisia kommentteja tuo illanottelu kirvoitti pukuhuoneessa nyt ottelun jälkeen? No joo, kyllä se tappio aina harmittaa, että ensimmäinen erä ei oltu ehkä ihan ytimessä, mutta sitten pikkuhiljaa parannettiin ja hyvä nousu oli, että se pitää ottaa mukaan tästä pelistä lauantai kohtaan. Teit tosiaan itse paluun tuossa pitkähkön huilin jälkeen, niin miltä se pelaaminen tuntui tänään? No aluksi aika karmia oli, että oli niin 5 viikkoa melkein taukoa, että vähän oli hakemista, mutta pikkuhiljaa erältä niin tuntui paremmalta. Ja onnistuit sitten maalinkin kuitenkin iskemään sinne, niin kerro vähän siitä osumasta. No joo, saatiin hyvää pitkää hyökkäystä niiden päässä ja Niemelle viivaa. Niemelä sitten hyvin nousi ja pelasi mulle ja pääsin kävelemään sisään ja sitten hyvä maski oli siellä, niin nyt meni siis. Maalinteko on kuitenkin ollut viime aikoina kotiottelussa vähän työ ja tuskan takana, niin se tuntuu olevan tänäänkin, vaikka sitä lopulta 2 osumaa tulikin, niin osaatko eritellä jotakin syitä siihen, että mikä siinä on sakannut? No en mä tiedä, kevät lähestyy, niin kaikki pelaa aika tarkasti nyt, että tietenkin hyvät veskarit joka joukossa tiivisti puolustaa, niin vaikea se on tehdä maan. Lauantaina sitten runkosarjan Kärppien osalta pakettiin Lahdessa pelikanssia vastaan, niin minkälaista pudotuspelikenraalia sieltä lähdetään hakemaan? No totta kai, tosi hyvä kenraali on, että pelikanssi on tosi hyvä sen virre sieltä isoista pisteistä pelata, että kyllä se on iso peli meidän.